Moi! Mulla on ihan sairaan hyvä fiilis. Tuolla on ulkona siis lunta, ihan uskomatonta. Tänään me tarvitsemme tätä jalustaa, koska aion katsoa vanhoja kuvia mun vanhalta koneelta teidän kanssa. Mut kattokaa! Lunta! Siis toi lumi teki mut jotenkin erityisen onnelliseksi. Ja nyt mä oon kattonut kaikkia videoita, kun ahistaa ja ahistaa ja ahistaa, niin mä sanon nyt ääneen, mua ei ahista. Mä tiedän, miltä se tuntuu, kun ahistaa. Mut on myös kiva sanoa ääneen välillä, että mua ei ahista. Tiedättekö, mä en täällä niinku dumaa sitä, että jotain ahistaa, vaan siis silleen, että me yleensä sanotaan ääneen meidän tunteesta vasta siinä kohtaa, kun ahistaa. Ja mulla on hyvä fiilis. Eli toivottavasti myös sullakin. Oikeesti, kenellä on... Siis muistatteko tiiliskivitietokoneet? Nää on tiiliskivi. Ne painaa ihan sikana ja sit mä mietin jotain mun MacBook Air, niin se ei paina mitään. Mut mä haluan siis katsoa teidän kanneet vanhoja kuvia, koska nää on best ever. Parasta näissä vanhoissa koneissa on se, että sä ehdit kirjoittaa niinku elävän tarinan sillä aikaa, kun se on avaamassa jotain ohjelmaa. Aloitetaan tästä kuvasta siis. Oikeesti, mä muistan, kun mä olin laivalla ja Pete Parkkonen, oikeesti Pete Parkkonen näyttää niin lapselta tässä myöskin. Okei, kattokaa mua. Mä keräilin Veskin huppareita. Mä haluan, että joku kommentoi alas, joka myöskin keräili joko Veskiä tai Paul Frankia. Sit niitä sai aina hulluilta päiviltä. Alennuksessa, tai siis alennuksessa, en mä tiedä, oliko ne oikeasti halvempia, mut sit niitä aina keräiltiin sieltä, ja tämä kyseinen huppari on myöskin hulluilta päiviltä. Niin Pete Parkkosella oli keikka jollain laivalla, ja sit me nähtiin se käytävällä ja pyysi yhteiskuva. Tällä tietokoneella mä oon tehnyt mun ensimmäisiä videoita, siis täällä on mun ensimmäisiä videoita, myöskin sellaisia, mitä ei ole koskaan julkaistu. Ja tää oli mun mielestä yksi niistä. Okei, tässä kestää joku vuosi, kun tää avaa video. Siis ainakin vuosi. Moikka kaikki! Ja hyvää lauantaita! Täältä siis mä näytän ilman meikkiä. Ja kun sitä spesiaalivideota ei tullut ja sen kahden koon spessu ja nyt on jo 2900, niin nyt on ehkä sen aika. Joten... Onneksi mä otin ton kielikorun pois, koska mä sössötän ihan sikana se suussa. Koska mä sössötän siis muutenkin ilman sitä, mutta siis tää kuulostaa aika järkyttävältä. Mä ajattelin nyt tehdä meikkivideon. Ja pojat ei tarvi sammuttaa sitä kameraa heti, koska... Tää on vähän erilainen meikkivideo. Ja tota... Mitä tässä tapahtuu? Mä muista. Kaikki huumorintajuttomat ihmiset voitte laittaa sen kameran pois päältä. Siis... Tähän niinku maailman paras sormilla levittää, että liian ruskea meikki voi... Apua, muista mitä tässä tapahtuu! Tää on ihana. Okei, me ollaan nyt kohdassa 1:13, mä kelaan vähän. Mun olisi pitänyt laittaa puoli tuntia sit ripsiväri, koska siis kaikkein ihanimmathan on ne paakkuripset. Siis nehän on niin ihanat. Ja sun pitää laittaa puolen tunnin välein ripsiväri, että tulee semmoset. Mä rakastan teitä. Teitä on varmaan kohta 3000. Ja... Iiii, te ihania! Hei, pitäkää kivaa lauantaita ja nähdään. Moikka! Mut mä en ole ihan varma, että onks mä julkaissut tota videoa siis, koska noin mun videothan oli tollasia, että niitä ei leikattu koskaan, koska siis mä en osannut editoida. Siis nyt me käydään siis sellaisia kuvia läpi, että joka ikinen, jolla oli Irk-galleria, niin muistaa varmasti. Niin siis tää oli yksi tapa esimerkiksi muokata Irk-galleria kuvia. Et muuten se kuva oli mustavalkoinen, mut sit siinä oli aina joku värikohta. Okei, nää oli siis kieltämättä aika mielenkiintoisia nää videot, mitä mä oon kuvannut, koska siis mähän on piilottanut ne kaikki. Apua, sit mä muistan, tiettäkö, mun äiti ei antanut mä ottaa huulikorua onneksi, koska siis ei se sovi mulle. Niin mä kävin ostaa Carlingsista semmosen huulikorun, tai semmosen, missä oli niinku magneetti toisella puolella, ja sit mä pidin sitä tässä näin. Sit välillä mä tein jopa niin, että mä ripsliimalla liimasin sen tähän näin, koska se lähti väliin irti. Jos teillä on ikinä ollut mitään tämmösiä hienoja muokkaustapoja tai tämmösiä magneettilävistyksiä, niin kommentoikaa alas. No niin, täällä on mun ensimmäinen video. Ollaankohan me katsottu tätä koskaan yhdessä, koska jos ei olla, niin te olette kyllä menettänyt paljon. Tai kun joku joskus sanoo mulle, kommentoi, että sun laatu on huonontunut näissä videoissa siis niin kuin nykyään, niin kuin nykypäivänä. Sitten mä vaan mietin, että voiko sä tietäisit, mistä me ollaan joskus lähetty, mutta nyt tähän se tietysti näet, jos sä oot siellä katsomassa. Moikka kaikki. Tää on mun eka blogi, ja niin kuin ekan blogin sääntöihin kuuluu... Sääntöihin... Kerro itsestäsi. Niin. Elikkä mä oon Veronika. Turusta. 16-vuotias. Mä kuulostan siltä, että mä oisin jossain napakympissä. Harrastukset. Kirjoitan blogia.
Mulla on just tonne alas. Tonne alas. Ja valokuvaan. Olen ammattistartissa. Mä oon niinku kymppiluokka. Ja mä oon siellä, koska mä oisin halunnut yhteen tiettyyn kouluun, mutta en sit päässyt sinne. Siis mun on tosi vaikea niinku, kun mä näen 16-vuotiaan, niin mä oon silleen, voi ei, sä oot niin lapsi. Mut mä muistan, mitä mä aattelin tollon. Mä aattelin, että mä oon ihan sikavanha. Mulle useasti sanotaan niinku sitä aina, että tunnut ikäistäs vanhemmalta, mutta se ehkä niinku pätee enemmän niinku nykypäivään, toisin kuin tähän päivään. Mä olin oikeesti tosi lapsi. Siis kun mun video, kun mä en osannut editoida, niin sit, jos mulla tuli blackoutta, niin mä olin vaan hiljaa. Kyllä mä tykkään tästä. Mä haluan kiittää Eetu ja Martti tosi paljon. Te ootte motivoinut mua. Sitten mä muistan, että kun mä sanoin, että Eetu ja Martti ei tee enää videoita, mutta oli mulle tosi iso inspiraatio. Mä olisin halunnut sanoa myös Soikun, mutta koska Soikku ei ollut vastannut mun Facebook-viestiin, koska mä olin laittanut Facebookissa Soikulle, että saanko mainita sut videossa. Sitten mä en uskaltanut mainita, koska mä pelkäsin, että joku suuttuu mulle siitä. Mulle tuli oikein semmonen, että voi ei, kun sä olet niin pieni. Okei, siis nää on parhaimpia videoita ikinä. Siis nää on se syy, minkä takia mä halusin tehdä tämän video, koska siis kattokaa mun sisaruksia. Nää oli semmosia videoita, mitä mä en saanut julkaista silloin, koska Frida Max oli niin pieni. Moikka kaikki. Mä oon nyt tullut mun isän luokse. Sun pikkusisko. Onneksi sun nimeen? Frida. Frida on lähtenyt hammas. Kattokaa, mitä se pitää lapsia siis poikasta. Ai, voisin tosta ruudun läpi. Siis oikeesti Frida näyttää ihan siis joltain nukelta, kun on niin söpö. Videokamera! Kattokaa! Onks teillä videokamera? Älä nyt, kun se kuvaa sua! Kerroks sun nime? Max. Kui vanha sä oot? 5. Joo. Kui vanha sä Frida oot? 7. 7, aa! Ja kui paljon sä täytät kohta? 8. Ihan kohta. No niin, tässä on se video, kun mä olin just muuttanut Helsinkiin. Sieltä mun yksiöstä, minkä kauhean monet varmaan muistaa. Tai jos se kauhean moni, niin minä ainakin muistan erittäin elävästi. Hei vaan kaikki! Ja nyt mä voin kuvata mun videokameralla, eli tulee vähän parempilaatuinen video. Aina ongelma on se, että mä en viitit tehdä sitä kunnon kämpän esittelyvideota, koska mulla ei ole verhoja ollenkaan. Ja jos mä nyt näytän tosta... Mä soitin siis aina jotain biisiä taustalla, kun mä kuvasin videoa, koska se ei haitannut, koska tiedättekö, kun niitä videoita ei leikannut koskaan, niin silleen, että se videokaan ei pätkinyt. Mä kävin eilen ekaa kertaa kaupassa. Ihan ekaa kertaa, en wow. Ikinä en käynyt! Ei vaan siis kävin yksin kaupassa ostamassa, tai siis mun kaverin Mikon kanssa kävin ostamassa kaikkea mausteita ja tollaista. Kaikkein hankalin ongelma mulle on se, että mä en osaa säästää rahaa. Aivan! Ja se me muistamme kyllä se. Mulla oli siis tosi vähän rahaa silloin, kun mä muutin Helsinkiin. Mä muistan, että mulla oli just rahaa mun vuokraa ja se oli 580, se oli halvin kämppä, minkä mä löysin. Ja mulla oli opintotuki ja opintolaina ja mä en saanut mistään töitä, mä hain koko ajan töitä. Mä laitoin siis monta hakemusta aina päivässä. Kaikki pikaruokaravintolat, kaikki kaupat, mutta kun ei mulla ollut mitään semmoista koulutusta, niin mä en oikein päässyt mihinkään. En tiedä, miten se menee Kelassa nykyään, tai siis pankeissa, mutta opintolaina tuli välillä silleen, että 3 kuukauden opintolaina tuli kerralla. Mä olin jotenkin niinku todella stupid, enkä tajunnut sitä, niin mä olin silleen, että vitsi, että mä sain yhtäkkiä ihan sikana rahaa, mä myön ottaa tatuoinnin. Ja sit mä elin vähän kädestä suuhun niinku silleen koko ajan, mutta se oli ihan mun täysin oma syy. Niin sit siinä tulee ristiriita siinä kohtaa, että kun pitäis ostaa ruokaa, mutta sit samalla pitäis säästää rahaa, niin siinä tulee se ristiriita ja sit mulla tuli eilen kaupassa se ja meidän tosi oikein sulattelee sitä, että okei, että sun pitää ostaa ruokaa, siihen menee rahaa. Mut sit kyllä mä niinku loppujen lopuksi onnistuin käymään siellä kaupassa ihan, että mä sain ostettua ne kaikki, mitä mä tarvisin. Se oli yllättävän haastavaa muuttaa yksin alaikäisenä. Tai niinku silleen se paperisota on huomattavasti suurempi, kun sä et saa täysikäinen. Meidän piti katsoa kuvia, mutta nyt me katsottiin vähän niinku videoita.
No niin, tähän kuvaan on hyvä lopettaa tää video. Tää oli siis tosiaan mulla IRC-galleriassa. Mä olin kirjoittanut kajaalilla mun huulin love. Ja sitten niin kuin näette hyvin, niin mä oon värjännyt ton Veskin Zetan tommosen liilalla. Mut nyt ainakin ihmiset, jotka on tullut vähän myöhemmin mukaan näihin mun videoihin tai kanavaan, niin tietää mistä ollaan lähetty. Mä puhuin vähän aikaa sit Instassa siitä, että mä oon tosi kiitollinen kaikille siitä, jotka on ollut 6 vuotta mun matkassa. Ja totta kai myös niille ihmisille, jotka on tullut tässä mukaan niinku silleen vasta vähän aikaa sitten. Toivottavasti matkamme jatkuu pitkään. Se on ihanaa, että olette kasvanut mun kanssa ja nähnyt näitä kaikki erilaisia hetkiä. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa. Ha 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 ha